Aikamoisia laitteita nämä kaiken kaikkiaan on. Siellä esimerkiksi tuossa nyt ensimmäisen auton ajavan Janne Veikkasen Nissan Silviassa Chevroletin LS3 kone, suosikkirata normaalisti Botnian ringi, Jurvan Botnian ringin rata, ja se nimenomaan oikeinpäin ajettuna. Janne Veikkasella driftin kokemusta jo vuodesta 2007 saakka. Ja sitten Henri Haanpää. SM-kultaa, SM2, SM3, kaiken väriset mitallit on hallussa Henri Haanpäällä. Toyota Cresta, 700 hevosvoimainen laite, ja ainakin saadaan ajolinjaa koko ajan vähän kuivemmaksi ainakin tuolla pitkässä tai tuolla ykkösmutkassa näiden autojen toimesta. Ja mielenkiintoista on nyt nähdä sitten, kun päästään tuolla rallycrossin puolella näihin finaaleihin, millä tavalla nämä olosuhteet vaikuttavat kaiken kaikkiaan, mikäli sieltä vettä tulee lisää. Tämä voi olla tämä loppuiltapäivä vähän sellaista kuivuvalla radalla ajamista tai sitten toisaalta kasvuvalla radalla ajamista. Ja sekin voi tehdä sitten tuonne varsinaisen kisan puolelle omia mielenkiintoisia lisämomentteja.